Mustan barbaarin Salil Eka Salil Vika. Jotenkin tällaisista kappaleista tulee aina sellainen hyvä ja nostalginen fiilis. Toi oli vielä sitä aikaa, kun YouTubessa hyvien musiikkivideoiden kautta. Pysty niin kuin nousta isoon julkisuuteen ja käytännössä aloittaa niinku artistiuran. Nykyään tuntuu, että artistit on enemmän siirtynyt TikTokin puolelle ja siellä yrittää tehdä sitä samaa asiaa. Kappaleenahan tää on tosi hauska ja mä myös arvostan sitä, että kuinka paljon musta barbaari pystyy myös nauraa itselleen. Ja onhan se sali eka salil vika fraasi jäänyt elämään, vaikka musta barbaari ei aktiivisesti musiikkia teekään. Kyllähän tää sellainen YouTube klassikko on ja tätä oli kyllä tosi hauska kuunnella pitkästä aikaa ja sen takia mä laitan tän B kategoriaan